Moikka moi! Tervetuloa Unelmavauraan tilille. Tältä tililtä löydät asiaa rahan luomisesta ja nimenomaan aika ja paikka riippumattomasti. Eli täällä puhutaan treidaamisesta, täällä puhutaan omasta online-bisneksestä ja sen luomisesta ja täällä puhutaan affiliate-markkinoinnista. Ja tämä jälkimmäinen on sellainen, jonka meidän ottaa isosti haltuun nyt sitten tässä tämän vuoden aikana. Ja affiliate-markkinointi esimerkiksi on aika pienissä niin kuin lapsen kengissä täällä Suomessa ollut. Ja mä näen siinä hirveän potentiaalin. Ja haluan tuoda sellaista esiin, mitä on itse paljon kokeillut ja tutkinut. Ja tää on enemmänkin semmoinen oma oppipolku, jota pääset seuraamaan täällä ja toivottavasti innostut itsekin kokeilemaan, saat inspiraatiota kokeilla erilaisia asioita. Ja omasta online-bisneksestä mulla on kokemusta sillä tavalla, että mulla on oma lempicoaching-yritys ja myöskin tili täälläkin Lempin tili olemassa. Ja se siis on toiminut netissä online-yrittäjänä vuodesta 2020. Eli se on tuttu maailma. Nyt on aika upgradeata se myöskin 2.0 tasolle. Ja treidaaminen, meikäläisen uusi suosikki. Eli sitä on opiskellut nyt kesästä 2023 ja tuntuu, että koko ajan ihan huimaa vauhtia, niin kuin se oppi kasvaa ja kehittyy. Ja todellakin aion tästä puhua. Tämä on niin kuin, ja uskon universumiin ja siihen, että meillä rahaa täällä sen kuin kelluu niin kuin valmiina, että me napsitaan sitä täältä, löydetään ne työkalut, joilla vaurastua. Tosiaan minulla on siis Lempicoaching-yritys täällä olemassa. Mä aloin tehdä tätä vaurastumissisältöä sinne joogan ja coachauksen ja tarot-tulkintojen lisäksi, mutta sittenhän meikäläiselle lähti ihan lapasesta tämä koko vaurastumisteema ja alkoi näitä konkreettisia työkaluja niin kuin löytyy enemmänkin, niin ajattelin, että teen nyt kuitenkin sitten oman tilinsä näille asioille. Ja myöskin parhaillani rakentelen omia nettisivuja Unelmavauraan nimellä, eli kohta tulee nekin sitten avautumaan. Ja haluan kertoa tämän Unelmavauraan nimen tarinan teille. Okei, en ole oikeasti tätä tarinaa kertonut kuin ihan parille ystävälle. Mutta siis ennen kuin aloin yrittäjäksi vuonna 2020, olen perustanut blogin nimeltä Unelmavauras. Ja mä oon rakennellut sitä blogia ja mä en ole koskaan sitä julkaissut. Ja minulla oli silloin ajatuksena puhua rahasta ja vaurastumisesta ja sellaisesta, kun mä aloin kiinnostua itse raha-asioista. Mutta sitten minusta tuli yhtäkkiä, huomasin, että mä oon siis yrittäjänä ja joogakoulutuksessa ja life coach-koulutuksessa ja se blogihan tietenkin jäi. Mutta ympyrä sulkeutuu, Unelmavauraan aika on nyt. Eli mikä olisikaan ollut luontevampi nimi tälle tilille ja niin kuin tälle maailmalle kuin Unelmavauras. Ja hei, voiko sattua paremmin enää yhteen match lempi ja unelma. Eli meikäläisen 2 lempilasta. Ja sitten vielä vähän itsestäni. Eli mä olen siis Mirva, 37-vuotias neitokainen täältä Kaakkois-Suomesta. Ja oikein koiraihminen, vähän tämmönen henkinen höpsöttelijä ja tosiaan siis opettaja ja yrittäjä. Rakastan matkustella, rakastan kokea uusia asioita ja minusta tuntuu, että on niin utelias sielu, että on koko ajan oppimassa ja opiskelemassa jotakin uutta. Ja nyt minä haluaisin kuulla, kuka sinä olet. Eli kerro ihmeessä tuossa kommenteissa alla tai tee tähän videovastaus esimerkiksi, kuka sinä olet. Ja ota tili seurantaan, jos yhtään tämä aihe resonoi. Eli paina sitä seuraa nappulaa ja sitten paina tietenkin tykkää nappulaa. Yes. Kuullaan ja hei, jos haluat jutella lisää näistä aihepiireistä, niin laitahan viestiä. Ja mieluiten vielä Instagramissa, koska TikTokissa viestit on vähän all over.